Nyt on saatu aika hyvää vaiheeseen tuo remmiahtimen asennus mutta tämä kikkare siellä ahistaa niin pahasti. Eli tää ei virtaa tarpeeksi. No mä kokein tätä jo parannella, niin miten näkyykö yhtään, mutta ootas mä käle pistää tähän manuaali tarkennuksen päälle. Niin. Tää näkyy, että mä oon vähän niinku kun tossahan oli niinku ihan suora reikä vaan, niin mä tein tänne vähän pyöristystä. Niin jos tää virtaus nyt alkaisi riittämään. Tein tänne tämmöstä modia. Sitten mä otin tuolta pykälän pois. Sitten vielä mä täältä otin muutaman millin pois tästä. Niin paljon kuin kärsi ottaa tästä venttiilisysteemistä. Se on niin paljon otettu pois kuin kärsi ottaa. Niin mä sain tälläkin sitten vähän lisää sitä avautuvuutta. Ja tämä on tosiaan se pienempi jousi. Pienempi ja löysempi. Tää on tosi löysä tämä jo, että te laitatte puristaa niinku yhtään, että tää menee kasaan. Mutta näin niin. Kokeillaan tätä seuraavaksi, jos tällä sitten avautus tarpeeksi. Kun tässä oli semmonen ongelma, että tää ei tosiaankaan avautunut yhtään. Otetaan taas tänne vähän tarkennusta päälle. Eikä tässä oli semmonen ongelma, että silloin kun tää oli täysin auki, saanko mä tän yhdellä kädellä näytettyä, niin se avautui jotenkin aika lailla tän verran. Ja siellä oli tommonen pieni rako tuolla vaan, että eihän tommonen riitä mihinkään. Niin nyt mä modasin tätä, niin nyt se pitäisi avata lähestulkoon jo tän verran. Ei ihan, mutta jotenkin näin. Niin. Nyt se on huomattavasti virtaavaa, mitä mä. Se tosiaan rajoitti johonkin tähän se ennen, niin nyt se mä saan melkein tappio veettyä. Mä otin täältä kaikki ylimääräiset pois ja mä poistan tän jousen vastakappaleen kokonaan sieltä. Kun tämäkin ahisti jonkun verran. Niin mä sain semmosen puoli senttiä siihen lisää liikkuvuutta tähän. Et se aukeaa puoli senttiä nyt enemmän. Ja tosiaan se ongelma oli, että jos oli kierroksia vaikka ainakin yli 4 tonnia kierrosta, päästi kaasun pois, niin ampui aina ahtoputken, tai ei nyt aina, mutta välillä ampui ahtoputken pihalle, niin, tai alkoi vuotaa jostain välistä. Tai semmonen ongelma, niin jos se nyt tällä korjautus. Tämä nyt kasaan ja kokeilee, että minkä verran tuosta nyt avautuu sitten, että onko se parempi. Noin, nyt se olisi taas kasassa. Se näyttää niinku tältä nyt. Että kun on huono tää valaistus, niin oikein nää. Tää niinku virtaa ihan älyttömästi paremmin mitä ennen. Ja nyt tämä menee pohjaan asti. Tähän tosiaan ei ennen mennyt pohjaan tämä ollenkaan. Nyt tää menee pohjaan asti. Niinpä, että ottaa tuo alumiini vastaan tossa noin. Katsotaan, jos tää nyt sitten riittäisi pisemmälle tämä virtaus. No ei siinä auta muuta kuin mennä testaamaan. Ja kyllähän tää virtaa prosenttina on ihan älyttömästi parempi. Ja tosiaan nämä ahtoputket lähti kun kiihytti. Tai laittoi pienestä vauhista. Tai pienellä kaasulla ajoista, että yhtäkkiä paljon kaasua, niin se lähti kun silloin se ahtoputki irti. Tai sitten just niinku päästi kaasun pois. Kun oli paljon kaasut päästi pois, niin sitten lähti.
jommas kummas vaiheessa aina. Niin mä veikkaan, että tämä auttaa kyllä siihen jonkun verran. Joo. Ja tämä palikkaan sitten nyt jäi sitten pois tämmönen jousen kestyspala, että mä sain sitä ton verran sitä tavallaan jousta nyt sinne kauemmaksi, niin siinä on vähän enemmän sitä pelivaraa. Eikä tää jous nyt on aivan pohjassa, kun tämä on täällä, niin jous on pohjassa, tämän jous on aivan pohjassa. Se on aivan lytyssä. Joo, mutta se on tämmönen, niin toivottavasti tämä nyt toimii sitten. No siellä on taas tuo dumppi takas kiinni modattuna. Huomattavasti virtaavampi kuin oli ennen. Joo, mutta se nyt siitä. En ole vielä päässyt kokeilemaan, että toimiiko se, mutta eiköhän selviä sitä, kun lähtee testaamaan. No tässä on nyt, kun on näitä pakkasia, niin on semmonen ongelma, että tää käy monta minuuttia liian rikkaalla tää auto. Niin mä tein tähän nyt semmosen patentin, että tuossa näkyy nyt nuo lämpöanturin piuhat, niin mä pistin vastuksen tuohon välille. Tuo on 2,5 kilon vastus, niin 2,5 kilo-ohmin, niin tämä sitten huijata ekua, että se luulee, että se on lämpöisempi mitä se onkaan. Kun näistä tääntyy siis sensoreista se vastus pienenee mitä lämpöisempi on. Niin mä pistin tuohon vastukseen rinnan sensoria vasten. Niin se lähtövastus on paljon nyt pienempi kuin mitä oli ennen. Niin se luulee, että tämä moottori on nyt liian lämpöinen tai niin kuin lämpöisempi kuin mitä oikeasti on. Niin se ei käy niin rikkaalla kylmällä. Mutta se on nyt siellä kumminkin. Ja kokeilin jo, niin tuntuu ihan pelittävän hyvin tuo patentti. Joo, mutta ei tässä nyt tällä kertaa se enempää. Ihan hyvin on toiminut nyt. Muuta, ja ei pätki muuten enää ollenkaan. Ja en tiedä, se korjautui itsestään. Ja tuo on tosiaan tommosessa boksissa nykyään se EQ-masteri. Niin ei oo niin järkyttävän näköinen tuo johtoviidakko. Niin, mutta eipä sitä nyt sen enempää sitten.